Mä koen, että sairaanhoitajia ei ehkä nähdä tarpeeksi hyvin tässä yhteiskunnassa. Sitä työtä tehdään vaan niin kuin välillä tosi kovaa tahtia. Tavallinen arki tai juhlapyhä, että sehän on ihan tavallinen työpäivä siinä, missä on muutkin työpäivät. Mitä kaikkea me joudutaan tekemään siellä ja mistä kaikesta me joudutaan ottaa vastuu? En koe, että meidän ammattikunta saa sitä arvostusta, mitä se kovasti kaipaa. Meidän arvostaa terveydenhuollon ammattilaisia todella suuresti, koska he ovat niin tärkeässä asemassa koskien tätä yhteiskuntaa ja meidän hyvinvointia. Laadukas hoitotyö ja sitä tekevät ihmiset ovat juhlanarvoinen asia. Lumière-juhlamekko on kunnianosoitus terveydenhoitotyön ammattilaisille. Lumière-juhlamekko tehtiin sen takia, että voidaan osoittaa, että tämmöinen laatu, joka on tehty terveydenhuoltoalalle, on niin hieno, että siitä pystyy jopa tekemään mekon linnanjuhlille ja punaiselle matolle. Vedanta haluaa tällä teolla osoittaa, että se seisoo sanojensa takana, ja tämä ei ole pelkästään vaan vaatebisnestä, vaan täällä tehdään sellaisia vaatteita, jotka arvostaa heidän ammattitaitoaan. Hyvä ja istuva työvaate, joka on mukava päällä, niin me ainakin toivotaan, että se näkyy sitten myös työhyvinvoinnissa. Se on ainut oikea tapa ajatella heitä, että heidän arvostustaan nostetaan. Mä toivon, että Lumière-juhlamekko tuo enemmän esille sitä käytännön läheistä työtä tässä yhteiskunnassa, että sairaanhoitajat tekee päivittäin 365.